Lähetyksemme päätteeksi kulttuuritapahtumiin. Juhannuksen ja Pietarin päivän välistä aikaa karjalaiset sanoivat vääntöiksi. Viikon kestävänä aikana pidettiin hauskaa. Tuolloin kylissä vietettiin kesäjuhliaan ennen heinätöiden alkamista. Vääntöi nuorten lemmen loitsujen ja nostatuksen aikaa, jolloin poltetaan nuotioita, kisataan ja arvaillaan tulevaa. Vääntöin juhlaa vietettiin Prääsän piirin Jyrkilässä jo 3. kertaa. Toimittajamme Olga Ognjeva tietää, mikä on lempi ja mitä täytyy ehtiä tehdä vääntöin aikana. Vääntöön aikoo kaikissa puuluissa, heinissä ja kukissa on niin vägiä ja paranda jo voimua. Sen tähden juuri tähän aikaan kerätään lehtiä ja kukkoa ja kuvataan lempi vastoi. Aplevaita, koivuisissa oksissa, pihlää oksua vielä, että kaiken muista kukkoa ja heiniä. Kuduatu kasvaa yksi aikaa. Miehiltä musikko laittaa vielä pehmeämpi vasto, kadai oksissa, liipu puuzen oksissa. Niin kyllä tehdään. Ja sieltä lempi nousuu, että kai roti on yhtä hyvin. Terve hyöksä, rakka hyöksä. Kaikki lyhmällä, kaikki on ruotu, kaikki on suora kunnolla. Mennyt suovattaan Vieljärven Jyrkiläs jo 3. kerran pietti vääntöydy. Vesselimiä ja kaunihimua kese proizniekkoa. Lembiä nostettiin äijä muhgi luodu. Otettiin vetty, veitsel shalaldettiin sitä myödypäivää, da leikattiin ristalle. Kun vesi pyörii, pide ehtiä pestä silmät seitsiä kerdua. Lembi on se kaikil ristikansal, samoi paras, mi on sydämessä. Tyttölöl, dai brihatsuloil, vahnembil, dai nurembil voi biolla lembi. I konzon lembi suuri, kai elaigon moine korgi, vessel, da choma. Lemmen nostahu kachottih kelon lembi suurembi. Niedize topettih kandoo vetty korendoo. Miehet kylvetettih toine tostu mulloisil kylvastoo. Kilvas voitti se, kenen vastaan jäi vähembi lehti. Vääntöön aikoo kai tavat pivot da menot ollaan sinnepää, kun nuoret mennäis yhteen, kun perehihlisin izlastu. Tässä kisas miehel pidi kuodoo oksakas halgo. Naisel vastustuu sitä. Vahna trahvahan tavat ruotaa nykyykin. Dai nuoret tahtotaan niilöi tiedä da noudua. Kahten proizniekan jälles jo piettih yksi svoitbu da sodih kaksi lastu. Lapset enin vuotettih vääntöön tuldu. Sit pielichi hypittii rakkahal vahna dai nuoret. Vääntöön tules jäi paletah kai pahat, tavvit da prizorat. Proizniekan lopus lykittii järveh venkat. Kenen randahnet menne, siepää pidä vuotto sulhazi. Ольга Огнева, Кирилл Огнев, Алина Малышева вестит Карьяла, Юргеляспяй.